Huomenta päivä. Nyt on aika makia keli. Kahtokke. Komia keli. Te lähti tänne vähän kelekkailemaan. Kello on jotain vähän jälkeen 8 ja pitäisi lyödä vehkeet kyytiin ja lähti tuonne kaverin luokse ajelemaan. Siellä on 2 Polariksen pitkä ja meikäläinen on sitten skiipan pätkällä. Niin eilen tuli ihan komiasti lunta, niin katsottaa, että mitä siitä tulee. Pysytäänkö pätkällä perässä. Komiasti yrskyttää. Eipä mitään. Lyövät vehket kyytiin ja lähetään tonne tien päälle. Viru kun on pitkää kelekka. Ihan sitten pikkusen paremmat kelit. Käydään vähän kikkailemassa tuolla Ryteikössä ja missä nyt ikinä mennäänkään, että katsotaan, jos olisi vähän parempi kuvakulma tällä kertaa kuin viimeksi, mutta eihän siinä. No niin, ladies and playboys. Sitten lähdetään käymään tuolla Koskelon suunnilla Suonenjoelle päin ja ai viru mikä keli. Ai jumala, kato. Johoho! Ai! Tuo on ihan hullu tuo mies. Siellä on toinen pollekin ja sitten vaan ei ku hanaa. Tässä on aika paljon jääpätkää ja kaikkea muutakin, niin mulla ei oo vielä muistikorttia, niin mennään tuolla kameran sisäisellä muistilla, niin pitää vähän maltillisesti katsoa, että mitä kuvataan. Tekis meillä kyllä kuvailla tämmöstäkin ihan niinku koko ajan, mutta ai että. Kyllä niinku tommosen paskan talven jälkeen, niin kyllä tää tuntuu vaan hyvälle. Jätkien kanssa käydään vähän kelekkailemassa. On kyllä kovia tuo S-kovassa. Tykkää tuota väritystä. Komiasti pöliissä. Nyt ollaan päästy tähän reitille ja lähdetään Nestelle päin työtämään. Muistetaan seurata niitä rajoituksia. Aina voi vähän tälleen niinku näpäytellä. Ei ajella ylinopeasti. Herra jumala. Kyllä niinku tässä on niinku aina hankala keksiä, että mitä tässä höpöttäis, kun ei oo ennen tämmöstä tehnyt. Niin sitten kun tällä kelekallakin on tullut jo jonkun verran ajettua, niin ei tästäkään voi oikein kertoa mitään. Sen mä pystyn kertomaan, että kato, hevosia, konia. Sen mä oon tässä huomannut, kun täällä on tullut ajelua, että iskarit tekee kelekan. Se on nimittäin ihan sama, että onko sulla 8 pohti vai 8 sattu vai 6 sattu. Jos siinä on paskat iskarit, niin et saa kyllä tee yhtään mitään. Se minkä takia mä näitä videoitakin halusin ruveta tekemään, niin on se, että ihmiset nousis sieltä kotoonsa ja rupesivat tekemään asioita. Eikä tarvii olla niinku kelekkoja tai moottoripyöriä tai mitään, niin menis niinku eräjormailemaan. Tuos. Menkää
alkaa paistamaan makkaraa, älkää pelaako. Mulla kävi pleikkari se 4 kuukautta ja sen jälkeen myin sen poikki, kun mä olen tähän tuosta niinku mitään järkeä. Maistan vaan kotona, kun varsinkin tämmöisenä ilmoina, niin tuntuu jotenkin hölmölle. Niinku nuoruus viettää jossain television äärellä. Mutta ei mitään. Me tästä jatketaan ja kohta päästään semmoselle kumpun päälle tai semmoselle vuoren päälle, niin otetaan siitä pikku pätkän ja sitten varmaan seuraavan kerran kun saavutaan Nesteelle, niin palataanhan silloin. No niin, en tiedä näkyykö kameralla, mutta aika iso vuori, niin me jätetään tuonne päälle niin ja otetaan kelekosta pikku sinemaattiset kuvat ja sitten lähdetään pommittamaan Nesteelle päin. Tosta pikku. Joo, ei paljon kysely. On komia. Jumat suida. Mä en tiedä näkyykö tää miten hyvin, mutta on kyllä komia. Joo, nyt ollaan Kirkonkylälle saavuttu ja lähdetään Nesteelle tästä. Tuossa ihan vieressä. Pojat täällä. Siinä on vähän länäässä. Overake 211. Tosiaan mulla on mikkikin tulossa vielä postissa tällä hetkellä. Sekin on digimikki. Tai DJI, mitenkä se nyt sanotaankaan. Silloin ekassa videossa niin mä alussa niinku huusin tähän kameraan. Se kuulosti tosi niinku, mä yllätyin itsekin kun mä editoin tätä. Mä olin sitä että tässä on yllättävän hyvä tositainen mikki. Aika paski. Joo. Se kato, se otti sen olkavarsi siihen kiveen aika kovasti. Näköjään. Voisa. Sillä se on aika... en minä ehkä tiedä, että tuosta kalua tulee. Ei saa kalua. Otahan siitä ja pistä kantille. Näin toiselle. Näin on helppo. Sitä ei pysty sitten ohjaamaan. Ei niin. Ai saatana. Tämmöisellä tällä kertaa. Ai piru. Tuossa kuulossa kun ajat sen tuonne vittu tielle. Joo. Oho, sieltä tullaan. No niin, nyt ne luulee, että minä joku sunnuntai-ajelija, kun minä täällä 15 kilometriä tunnissa vedän, mutta en edes tajunnut katsoa kun on. No, ei se mitään. Oho! Kyllä on muuten ihan joka paikka sitten hapoilla. Oi herra jumala, siis ei oo... Tää nyt menee niinku liikakuntoilusta jo. Ah! Oh. Ei perse. Ottikö? Siis, jos ei ollut sukseuraa, ihan heti halus tonne ojaa. Sitten jos oli tällä paskana olevalla puolella niin yhtään lunta, niin se päkitti koko ajan. Pitää olla niinku koko ajan tälleen näin. Tässä nyt ollaan tunti seisty ja istuttu ja internet-meemiä katseltu ja tänne kun kahtoo, niin ei se kyllä vieläkään mihinkään muuttunut. Että joo. Takaovi aukeaa. Kelekka pelastettu. Oli pikku riehuminen.
Selvitty. Meni vähän oletettua pitempään, mutta ei se mitään. Nyt syömähommia, nimittäin pikkusen nälää. Joo. On kelekat tankkailtu ja... Ei mitään kun mä höpiin. Kelekat tankkailtu ja Koskellahan päästä nyt lopuilla kelekoilla vielä takaisin. Joo, aika lailla loppusuorilla ollaan. Ja kyllä tässä hetki hengähtää ja katella. Virulauta. On se hieno. Ai piru. On se kyllä hieno. Se on vaan viimeisiä ajokeleja tältä talvelta. Rupaa lumeet sulaa. Saa ensi viikolla 10 astetta lämmin. Ota musta uusi Facebook-profiili.